Okei, terve vaan YouTube. Olen Herra Jesse ja täällä olemme tänään Emerald PvP:ssä. Tää on mun eka video ja mä on vähän jäässä että älkää ihmetelkö. Joo, tää on tosi hyvä serveri, tulkaa pelaamaan. IP-hän on Emerald pvp.net, eli noin. Ja niin. Mä varmaan teen tänään pari PvP-videota, jossa saatan ehkä kuolla, mutta niin. Tulkaa pelaamaan, täällä on kaikkea hauskaa. Minun skinini, oho. Nyt se näkyy vielä paremmin. Sitten mä alan tekemään mun kaverin kanssa jossain vaiheessa, kun hän saa uuden koneen, niin Let's Playtä Minecraftista yhdeltä serverillä. En tiedä, teemmekö uuden vai jatkammeko siitä, missä olemme nyt, mutta supatkaa, tilatkaa, kommentoikaa, kaikkea hyvää teille. Se on näkemiin.